Hei, mä oon Juha-Pekka Laakio, mä oon valokuvaaja. Kuvaan tähän viinilehteen pääasiassa ruokia, mutta myös ihmisiä ja viinejä. Tuossa eilen kuvattiin just muun muassa Anttia ensi vuoden lehtiin. Ruokaa kuvataan nyt kohta varmaan ensi vuotta varten blinejä. Ja joulu on jo tehty, paitsi oma joulu. Meillä on aina savukalkkunaa jouluna. Mä en ole koskaan elässäni ollut joulupöydässä, missä olisi kinkkua, joka olisi paistettu kotona. Eli muistan lapsuudessa jotakin palvikinkkua. Eli mä oon näitä tottunut näihin tämmöisiin lintuihin lähinnä jouluna. Jouluviininä parasta varmasti on champagne, tai ainakin se sopii hyvin siihen alkuun. Ja yleensä juodaan sitä aika hillitysti siinä pöydässä kyllä. Illalla myöhemmin juodaan joku sellainen mietiskely, punaviini, jotakin supertoskaanalaista tai jotain jossain, jos on itse sattunut käymään jossakin. Meillä on yksinen viini, jota sitten kun ollaan käyty siellä perheen kanssa siellä viinitilalla, niin sitten se on vähän semmoinen joulun asia. Siihen tulee semmoisia muistoja. Hyvä